mennään Leos leikkimaahan. Tänään on leikkipäivä, tänään leikitään. Mä edelleen sanon moi kavereille sinne, siellä on lapsi. Moi joo. Sä voit kertoa sun nimeä ja... Saanko pyytää, et kunnolla kuuntelet rivit? Mikä on tää homman nimi? Onks sulla sydämes pipi? Anna ku siihen kunnon puhaltaa isi. Ja jos tää vaan sopii, sun ei tarvii esittää kaikist kovin. Aikoissa mikä popi, ettei voi sitä vittu esitys kopii. Haluan pitää sit huolta, sun hyvinvointi on henkeni ruoka. Enkä voi pyytää muuta kun et luota. Kun näin pärei oli, mistä näin? On muuten vähän siistit systeemi. Olkaa hyvä, mutta ette vie niitä leikkimaan puolelle. Ei viedä. Me leikitään noilla ihan tuossa. Näillä leikitään ihan me aikuiset sitten. Lapsen lastenpäivän jälkeen. Mä oon justiin täällä kuule taiteellisen luomuksen ääressä. Kato ku haluaa pysy sun luona ja eikä ne mua vie pois. Ihan sama mitä tietois, haluaa hengittää. Sama ilma sunkaan ilman, että kummankaan tarvii pelkättää. Usko et koskaan sua ei jäätä. Ihan sama. Suun, siis Sonni, siis gum, gum, but suun tieris vanne. Vanne? Opettele en! En mä osaa, mä opettele koko ajan. Ja kissa. Eikö sinne tulee? Pitiks tosta tulla niinku silmä? Hei! Teet tosta vähän niinku sinkki. Nyt rupee tapahtuu. Nyt mennään kattoo, kuka on ilmakiekkojen kingi. Kuka voittaa, niinku, kuka voittaa ilmakiekossa. Minä varmaan. 1-0 Joholi on. Mamma mitä ne lennättää meidän tielle, niin me mennään läpi. Vaikka mitä en mennä. Saade pilvi melkeinpä. Mut sunkaan kaikki on lempeenpää. Mä toivon sun onneen enempää. Enkä mä koskaan tuu. Ei vi. And the winner takes it all. Mä voittelen sun. Menemään pois, ilman sua en enempää ois. Kun kurja mies kurissa kerrosta lois. Mieli alla tois, synkäs varjois. Haluu vaan pitää sut lähelläni. Kun kävellään niin pidä kädestäkin. Kun en mä vaan kestä ajatus siitä. Joskus sut vahingos menettäisiin. Kerro koko Suomen kansalle, että mitä sä teet? No juoksen tätä tulivuorta ylöspäin. Kato perässä. Et. Jos seuraa mua TikTokissa, TikTokki on se Megaforce. Mä otan tästä kunnon. Yes. Ai oi jumali! Ai. Pallois koppiin sitten, täältä alkaa tulla. Joo. Kerron tän tarinan, ilman sua elämä oli tää pahinta. Mutta se oli mun valinta, enkä mä yhtään ees osannu laavistaa. Että sä tulisit tällasen äijä, muutamaa paremmaks jokainen päivä. Haluun olla parempi sulle, tulla viemään susta maailman huipulle. Oisko sit juomatauko ja leppari niit piilosta? Yeah. You can play hiding game. Where is Rio? Here, here. Okay. Niitä. Nyt alkaa piilos. Mä jäin laskee ja mun pitää mennä kohta etsiä kaikki. Ei ollut Joanna roskiksessa. Mä olin ihan varma, että Joanna on roskiksessa. Sori! No se ei. Sut löydettiin ekana. Minä? Joo. Nyt on muuten maailman surkein piilo Jannikalla. Jannika! Ei! Sä et ees tulla tänne asti! Hei! No niin, olipa kivaa taas.
Sitten on vielä Mantsisen perhe pitäisi löytää. Nyt on kyllä hyvä piilo, ja niin ja Madeleine. Madeleine vielä. Sitten lähdetään vähän kiipeille. Mä löysin ne. Sua vaikka kellä mulla ei ois hajuu. Aika vaan valuu, siks haluun, etten sun tarvi elämääsi mun kanssani katuu. Oot paljon virheitä poistiin, niin negatiivisuutta poistiin. Koko mun elämästäni, koska susta tuli äkkiä mun koko elämäni. Seuraava kisa, tuli turpaa ilmakiekossa. Mä halusin revanssin. Mä tein taktisen liikkeen, mä vaihdoin lajia omaani, eli koripalloa. Vastustaja, sama kaveri kuin mä. 10 pistettä, eli kumpi saa aika 10 korjaa voittaja. Tästä lähtee. Sukkana. Ai saa. Yes. Se oli taktinen yskäs. Tulee. Neljä. On se kova. Dei! Jos tää menee, mä häviin. Ei. Mä voitin. Jälleen. Mennään laskeen. Ei, mä en suostu, se on ihan hirveetä. Tule ainakin nyt. Hella! Sanokaa kameralle vielä heipä. Heippa. Ei, kiitoksia. Yes. Nähdään. Huolla. Kiitti, kun katsoit videon loppuun. Ja tänään on ihan sairaan hyvä päivä. Ja me katsottiin messiä tähän. Ja oli ihan kiva. Tuli ihan yllätys. Että äiti sinne. Miks sä noiden kanssa leikkimään? Enkä mä koskaan tuu menemään pois. Ilman sua en enempää ois. Kun kurja mies kurissa kerrosta lois. Mieli alla tois. Synkäs varjois.